dead alive, yeah. This right here for real. I am receiving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say it. You know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, they wait to see. Basically, I have been running things. You can just go on and take it. This right here for real. Puurot, rotskut ja vitskut. Ja aurinko paistaa suoraan silmään. Ei oo helppo. Luukku auki. Patruuna sisään. Luukku kiinni. Kuppi alle. Trykkänappen. Kammottava pörinä kuuluu ulkoa. Siellä on taas joku ammattikoululainen virittänyt nyt pakoputkia. Minun mielestä tuommoiset pitäisi kieltää lailla täysin. Salasana. Historia. Siellä tulee iso lihaksikas mies ovesta ensimmäinen, pilleri, mitä tarjoaa, niin kyllä, Tappo Pilleri. Vaikka tämä ei ole meidän juttu, tämä on sinun ja Nyssylän juttu, niin ding, ding. Mikältä löytyy parinkymmenen vuoden tausta kameroiden kanssa pelleilemisestä. Nyt kun minusta on melkein tullut tämmönen YouTubettaja, niin mikä tuli vähän opettamaan värikäsittelystä. Minä olen aina katsonut, miksi miken videot on niin hienoja. No se osittain johtuu kamerasta, mutta osittain myös editointitaidosta. Niin mulla ei ole varaa ostaa samasta kameraa kuin Mikellä, mutta mulla on varaa harjoitella editoimaan yhtä hyvin kuin Mike. Mitä ihmeen aukkoa tässä nyt aletaan säätämään? Säätäänkö se automaattisesti F-arvoa? Jaa, en minä niistä oikein noista aukosta tiedä. On kiva oppia uusia juttuja, mutta on ikävä huomata, että on vuosia kuvannut väärin. Ei se mitään. Parempi oppia myöhään kuin ei ollenkaan. No, vakio editoitu. Pieniä juttuja, mutta siis tekee huomattavan eron. Moikka. Kiitos. Ja kaikki yrittäjät pystyy samaistumaan varmaan tähän. Jos sä oot himassa tai työn lähellä, sä et osaa, etkä kykene pitämään lomaa. Nyt lähdetään Vaskivedelle keskelle metsää 3 päivää rauhoittumaan luonnosiimeksi. Ahdastunneli. Tervetuloa Tampereen. Hieno mersu. Tää syventää meidän yhtä ystävyyttä. Mä tiedän. Huomattavasti. Se on vähän hangannut toi Audi vs Mersu-keissi, mutta nyt me voidaan ottaa seuraava askel, mitä se ikinä sitten tarkoittaakaan, mutta me otetaan tänä viikonloppuna selvää siitä. 3 yrittäjää tuli viikonlopuksi metsän siimekseen rauhoittumaan. Tosi tyylikäs mökki, muutama vuosi sitten rakennettu. Sopivasti 3 makuuhuonetta. Täältä löytyy pientä terassia, saunaosasto, muutamat suihkut ja kivan kokoinen sauna. Takapihalla grilli. Kama! Kama! Eka kunnon löylyt. Uimaa, löylyt, uimaa, rantasauna, sitten järve. Noissa voi ottaa aurinko, heti kun se vaan paistas. Löytyy pikku laavu, jos haluaa makkaraa rillata. Ja rantsussa sitten oma sauna. Kyllä me täällä varmasti pari päivää selvitään. Loput tästä viikonlopusta ei ole julkaisukelpoista, joten nähdään sunnuntai aamuna. Olipa tosi rentouttava viikonloppu. Muistakaa pitää ne kengät puhtaana. Ymmärrättekö te? Lompsa mukaan. Avaimet mukaan. Valot kiinni. Sinä Mersu kyllä kaipaisit madallussarja ja isompia vanteita. Tummat valot, tummat ikkunat ja ehkä kromiosat piilo. Kiitos. Paloikohan mulla vähän enää viikonloppuna, vähän punainen. Sitten me lähdetään hakemaan Lamborghini teippauksesta. Saavuimme teippilabralle, jännitys tiivistyy. Aikaisemmin Lambo oli vihreä, aika moni arveli, että siitä tulee harmaa, koska mä sanoin, että sen pitää rimmata pihalla olevien Mersujen kanssa. Sitten olla ihan oikeassa. Väriksi valittiin sama väri kuin R8:ssa. Tummanharmaa sametti, eli ei matta,
ei kiiltävä, vaan jotain siltä väliltä. Hiilikuituosat luonnollisesti pidetään hiilikuituna. Sen verran spesiaali korisarja ja sen hintainen korisarja, että tätä ei oikein voi teipata. Enkä missään tapauksessa haluskaan teipata, koska tää on koko auton sydän. Samalla vedettiin ajovaloihin ihan kevyt tummennus, sivulaseihin kevyt tummennus, kuten myös sitten takavaloihin tummennus. Sopii paremmin teemaa, kun kaikki valot ja lasit on kevyesti tummennettu. Ei mustaksi, mutta rimmaa tähän auton luukkiin. Autosta löytyy vakiona Brembon isot keltaiset jarrusatulat, josta lähti sitten idea, mitä jos tuota keltaista pikkasen ripottelee ympäri autoa tuomaan pienen piristeen tähän tummaan luukkiin. Etupuskuri alimpaan lippaan, reuna vedetty tuommoiselle neonkeltaisella. Sama raita jatkuu sitten tuossa helmassa. Super Trofeo tekstit kyljessä, joka tarkoittaa sitten kyseistä korisarjaa. Keltainen jatkuu sitten takaspoilerin sivuihin sekä sitten takaspoilerissa olevaan tarraan, jossa lukee tämä kyseinen korimalli tai korisarjan malli. Nyt tähän keltaiseen luukkiin ei missään tapauksessa sovi nykyiset turvavyöt, jotka vasta vaihdoin se edellinen sen värin perusteella vihreäksi noin. Onneksi mulla on yhdet turvavyöt kotona, jossa on, jotka on mustat sekä keltaisella teksteillä, niin sopii tähän teemaan. Ja koko tämä ideahan lähti siitä, että nyt oli kaksi harmaata mersua pihassa ja vihreä auto ei näyttänyt siinä vaan rimmaavalta, niin se ei ole homma eikä mikään puheluteippilabraa autohallia. Viikon päästä haetaan se sopivan värisenä ulos. Tämmönen auto saa olla mun mielestä räväkkä, jos haluaa. Se voi olla punainen, keltainen, vihreä, sininen, violetti, mutta mun mielestä tähän autoon tulee ripaus arvokkuutta ja semmoista tyylikkyyttä, kun se on tämmönen tyylikäs, hieman tylsähkö, mutta kuitenkin tuo semmoisen aggressiivisen luukin tähän näin autoon. Vähän tämmönen Batmobile. Enemmän kuin erittäin tyytyväinen lopputulokseen. Nyt kun se on ulkosti fiksattu, niin seuraavaksi me viedään se sitten pajalle korjattavaksi. Eli siinä oli sitä pientä ongelmaa tuolla vaihteen siirrossa. Mikäli ja toivotaan, että ei mikään kauhean kallis remontti. Seuraavaksi se nostetaan lavalle ja se menee seuraavalle pajalle. Hemmetti soikoon, siitä tuli makeen näköinen. Nyt se vielä korostuu enemmän, kun ajaa tuota tallista ulos ja näkee kokonaisuudessaan vähän kauempaa auto. Mä ihan hetken tuossa tallissa epäilin noita keltaisia yksityiskohtia. Ne tietysti saattaa vähän herättää erimielisyyksiä, mutta nyt kun tän livenä näkee kokonaisuuden, näkee noin pienet yksityiskohdat, puskureissa, jarrut, pienet tarrat, spoilerissa, kyljissä, niin tosta tuli aika nopeen näköinen kokonaisuus. En kadu lainkaan värivaihtoa. Tummempana tää jostain syystä näyttää ihan hemmetisti nopeammaltakin tää auto. Vaikka eihän nyt väri siihen millään tavalla vaikutakaan, mutta mielikuva. Ja ettei kenellekään jää epäselväksi, että kuka on ratin takana, niin pitihän siihen oma nimi laittaa. Ja edelleen väri ja noi hiilikuitu on sen verran kuitenkin eri sävyä, että ne selkeästi näkyy hiilikuituosat, mutta ne ei tuo ihan niinku hirveen räikeätä kontrastia. Kolariautoksen tätä on paljon haukuttu kuin eri väriset puskurit ja lokarit, mutta nyt sekin nimike ehkä jää vähän vähemmälle, kun auto sointuu kuitenkin pikkasen paremmin nyt. Jos harkitsette autonne värin vaihtamista, ette välttämättä halua maalata, vaan ottaa avistuksen ehkä turvallisemman vaihtoehdon, niin meikäläisen suositus teippilabra. Täällä teipattiin viime kesänä mun R8 ja nyt tän Lamborghini. Täällä on taas yksi erittäin tyytyväinen asiakas. Suosittelen kaikille superautoilua. Se on niin helppoa, kun ei tarvitse itse edes ajaa. Auto lavetille ja kahtelet, siellä se menee. Eikä tuu edes kilometrejä mittari. Auton arvo ei laske. Mitäköhän muuta positiivista minä vielä keksisin tästä. Jaha, pajalta pajalle. Eka hoidettiin ulkonäkökuntoa ja nyt toivon mukaan hoidetaan sitten vaihelaatikokunto. Semmosta se on se autourheilu. Mutta en minä tyhjenkin sen lähtenyt täältä. Sain kahvimukin ja sinappi. Hinauskuski antoi lohdutuspalkinnoksi. Huh? Mitä Kerttu, baby? Kerttu, hei. Onks sä surullinen? Missä sä, Kalevi, oot ollut, kun sä et ollut mun YouTube-videoilla? Tyyppi. Annatteko te pikku showpainin katsojille, häh? Voi Kalevi, kun katsojat ovat niin sinua kaivanneet. Missä sä oot ollut? Kalevilla on taksat noussut, mulla ei varaa ottaa sitä joka video. Kalevi on tajunnut se arvo. Puolet mun seuraajista seuraa mua Kalevin takia. Kalevi sanoo aina 3 pussia herkkuruokaa tai en tuu sun videolle senkin juntti. Mut se on Kalevi oikein. Pitää tuntea oma arvo. Käykää seuraamassa Kalevien Instagramissa. Kalevilla oli 25 000 seuraajaa. Ja joo, ei oo mitään feikkiseuraajia, me ei harrasta semmosia. Kalevi, ymmärrät sä, että 25 000
ihmistä seuraa sun Instagram-profiili. Se on ihan älytön määrä. Käykää kurkkaamassa Kalevi the Great. Burnereita, vitamiineja, omegaa, boostereita, protskua, kreatiinia, aminohappoja. Mitä tahansa lisäravinteita, vaatteita tai varusteita. ptvstore.fi. Miksi tilata ptvstoresta? Edulliset hinnat, laaja valikoima ja pystytte tukemaan mun toimintaa. Miksi kukaan haluaisi tukea mun toimintaa? Siis ajatuksena ihan vaan se, vaikka tykkäsit tästä videosta, tarvit kuitenkin lisäravinteita, niin multa niitä saa. ptvmasol.fi. Treeniohjelmia aloittelijoille, kokeneille, laihduttamiseen, lihasmassa hankkimiseen, voimahankkimiseen. Kaikki ohjeet, mitä salille tarvitset. ptv10.fi. Kuntosalit. Sieltä voit käy tutustumassa jokaiseen PTV-kymiin, jota ympäri Suomen löytyy. Tällä hetkellä niitä on 4. Porvoo, Helsinki, Jyväskylä, Kouvola. Ja lisää on tulossa. 3 PTV-kymistä on tehty jo sopimukset, joten PTV-kymi löytyy kohta jokaisesta Suomen isommasta kaupungista. Oikein mukava juttu, että jaksat katsoa videon loppuun asti. Jos tykkäsit, niin... Ja jos tykkäsit oikein kovasti, niin klikkaa tilaa nappula. Minä olen PT Vatanen ja toivotan sinulle erittäin hyvää päivän jatkoa. Nähdään ensi kerralla. Yeah, this right here for Rev.